sekunnin tauko ylhäällä ja nyt toivotaan Janelle hyvää lähtää. Hän jää kyllä neljänneksi. Ei saa itseään oikein. Menee komeasti sisälle ja painaa, mutta pyörähtää, ei pyörähdä kokonaan. Pyörähtää vielä. Ja nyt tulee erittäin paljon ohjelmaa. Päivänä pääsee ensimmäistä kertaa. 2, 3, 4, 5 kertaa kato. Hirveä kaato. Samoin menee. Siellä Ernestokin. Ja se menee tässä tapahtua kaikenlaista. Selkeästi. Finaalissa ensimmäinen rivi. 3. Kenneth Hansen, Citroën Ruotsi. 2. Mikael Jääberg, Skoda Ruotsi. 3. rivi, hallitseva mestari, Sverre Isaksen, Ford Focus numerolla 1, Norja. Ja viereen. Ja nyt yleensä valmiina kannustamaan ulkolaisia. He ovat ajaneet kyllä näyttävästi ja ovat olleet kovasti. Ja siellä tuli varas lähtö. Joku varasti, kukasti. Numero 5. Kuka nyt lähtee? No niin. Tässä ensimmäinen aplodit Jääbergille, joka oli viikonlopun 2 nopeimman sakissa. Tällaista on moottoriurheilu. On se. No niin, en tiedä onko tämä nyt oikein, mutta no eipähän ole meikäläisessä keksimät säännöt onneksi. No niin, sitten jää 5 veijaria. Kenneth Hansen menee ensimmäisenä, Isaksen toisena, Liam Duran 3. kun käännytään tuonne Soramäkeen ja Duran kyllä painaa kovasti.